Tervehdys kaikille. Ollaan tänään saatu vieraaksi tänne Mercury Internationalin markkinoinnista vastaava myynnin konsultti ja konkaritekijä Ville Lintula. Lämpimästi tervetuloa. Voi kiitos. Kiitos Sami paljon. Ilo tulla teille tänne. Hei, puhutaan tänään siitä, miten teknologia ja myyntityö sopii yhteen. Ville, sä oot nähnyt vuosien varrella myyntityön prosessien kehittymisen ja sen, miten erilaisten teknisten työkalujen saatavuus ja käyttö on vaan vuosi vuodelta lisääntynyt. Miten sä näet sen, että onko tämä nyt sitten tuonut samassa suhteessa myyjän niin kuin arkeen sitä tehoa? Saadaanko myyjästä enemmän irti? Onko myyjät tehokkaampia, koska tämä valtava digitalisaatio ja teknologian murros? Kulkeeko ne samassa suhteessa? No, se on varmaan yksi sellainen asia, niin meidän pitäisi ekana niin kuin määritellä, että mitä muuten tarkoitetaan niin kuin myynnin teholla ja myynnin työteholla. Hyvin usein, jos firmassa vaikka ajatellaan, että nyt pitäisi olla tehostamaan, tuollaisesti tehokkaampia, niin siinä tulee erilaisia ajatuksia tulee ihmiselle, että aha, siis pitääkö mun tehdä enemmän? Eikö tämä niin riitä, mitä mä teen? Alkaako meillä yt:t? Vai mikä tämä homman nimi on, jos meillä tehostetaan? Mutta mun mielestä niin suhtautuminen tehokkuuteen ja tehokkuuden aikaansaamiseen pitäisi ehkä kääntää niin päin, että miten mä saisin siis vähemmällä tekemisellä enemmän aikaa. Juuri näin. Ja kyllä tämä niin sillä lailla liittyy ihan varmasti kyllä myynnin tehokkuuteen, että teknologia parhaimmillaan ihan varmasti tuo tehokkuutta. Mutta on siitäkin kyllä sitten esimerkkejä, että moni voi kokea, että itse asiassa se ei tuo tehokkuutta, vaan että se tuo mulle enemmän vaivaa ja on tämä oppimisen tuska. Ja varmasti niin kuin teknologia oikeanlainen, teknologia oikein hyödynnettynä. Se on varmaan semmoinen asia, että jos me nyt mietitään, että jos sä vaikka niin kuin meet organisaation töihin ja sä oot vaikka esimerkiksi myynnistä vastaava vetäjä. Ja jos se firma vaikka mihin sä menet, niin ei ole kovassa iskussa, vaan siellä on ehkä myyntitulokset on pudonnut ja homma ei ole pelittänyt täysin. Mä luulen, että sun niin kuin johtajana ja vastaavana, niin varmaan ainakin kolme asiaa, mihin sun pitäisi tarttua. Yksi on varmaan se, että okei, tämä teknologia, eli sä varmaan näet, että hetkinen, että nämä, ja täällä on vanhakantaiset järjestelmät esimerkiksi, mitä ikinä ne onkaan asiakashallintajärjestelmiä tai muuta kommunikointiin liittyviä tai näin. Niin totta kai tämä on yksi näkökulma. Teknologiaa sä katsot, sit sä varmaan katsot prosesseja. Kyllä. Ja jos me mietitään niin myynnin keskeisimpiä prosesseja, niin nehän useimmiten ne on siis se, että mikä on se meidän toimintatapa tai toimintamalli siihen, että kuinka me hommataan meidän talon uusia asiakkaita. Ja toinen keskeinen prosessi on se, että miten sitten niin nykyisiä asiakkaita, mitä niistä huolehditaan ja kuinka ne pidetään ja kuinka niitä kasvatetaan. Jep. Ja sitten totta kai tulee kaikki markkinoinnin prosessit vielä mukaan, eli miten me huolehditaan, että me löydytään tässä markkinassa ja me myöskin löydetään ja tehdään tätä kaikkea. Että, niin jos nyt tästä nyt pitää lähteä valkkaamaan, että mihin mä nyt sitten tarttuisin, niin kyllä varmaan todennäköisesti uusi johtaja, niin kannattaa sekä ensimmäiseksi tarttua niin kuin ihmisiin. Jep. Eli onko mulla näiden ihmisten luottamus, saanko mä sen aikaan? Kyllä. Ja onko näillä ihmisillä oikeanlainen polte, oikeanlainen energiataso ja oikeanlainen osaaminen ja näin. Tässä asiassa mä en usko, että teknologia näyttelee kovinkaan suurta roolia. Sitten tämä prosessi ja teknologia, mikä on sitten järjestys ja miten sitä pitäisi lähestyä ja miten se pitäisi homma hoitaa. Mä oon ollut aika paljonkin mukana erilaisissa hankkeissa, missä esimerkiksi vaikka CRM-järjestelmää jalkautetaan. Joo. Niin siinä huomaa selkeän eron, että miten tämmöinen järjestelmähankinta on siis tehty. Eli onko hankittu järjestelmä ja sitten yritetään ruveta toimimaan sen järjestelmän edellyttämällä tavalla. Vaiko onko ensiksi tehty töitä, että oikeasti mietitty se prosessi, eli se toimintatapa, ja sen jälkeen etitty teknologiat, mitkä auttaa olemaan tässä prosessissa mahdollisimman tehokas. Eli summa summaruun erilaisia näkökulmia, mutta joo, teknologia varmasti auttaa tehokkuuden aikaansaamisessa.
Jos pureudutaan nyt erityisesti tähän teknologia-osa-alueeseen, eli mikä tuli sun prioriteetissa vasta kolmantena. Joo. Ja toki siihen on helppo yhtyä noiden perusteluiden jälkeen. Joo. Niin mitkä on sun mielestä semmoisia ehdottomia teknologiavalintoja tällä hetkellä? Et mitkä pitää olla? Hmm. Mitä myyjä ihan oikeasti, aikuisten oikeasti tarvitsee, että voi onnistua modernissa myyntityössä? Joo. Ensinnäkin, niin, no joo, jos katsotaan yksilöä, myyjää tai sitten sitä niin kuin myyvää organisaatioa, niin no, tämä nyt on varmaan niin kuin selvä peli, että täällä niin kuin markkinoinnin alkupäässä, mikä kaikki liittyy siihen, että me siis etsitään ja löydetään ja tullaan löydetyksi oikealla lailla, niin sille puolella löytyy tänä päivänä tosi tehokkaita ratkaisuja. Kyllä. Ja nämä menee koko ajan niin kuin entistä enemmän mun mielestä siis myöskin henkilötasolle. Et voi olla, että tämmöisissä niin kuin massiivisissa korporaatiotason markkinointiautomaatioissa esimerkiksi, niin ne ei välttämättä ehkä ole kuitenkaan lunastanut niitä kaikkia lupauksia, ainakaan B2B-puolella vielä tähän päivään mennessä. Mutta mitä enemmän ne tulee siis henkilötason vaikuttamisen välineiksi, niin, ja se, että niihin niin kuin oikeasti suhtaudutaan personoidusti, niin totta kai nämä tuo tehoja ja apuja. Yeah. Myymisessä on oikeastaan kaksi eri myymistä. Toinen on tämmöinen tarpeen myyminen, että saat sen toisen niin kuin tiedostuttamaan jonkun tarpeen jollekin asialle. Ja toinen on sitten se, että okei, sillä asiakkaalla on tarve, mutta sä oot siis myymässä ratkaisua. Niin nämä on tavallaan kaksi eri, täysin eri juttua. Jep. Ja voi olla, että tämmöisessä niin kuin ratkaisumyyntitilanteessa niin sä pystyt paljonkin hyödyntämään teknologiaa, eikö niin? Eli kun sillä asiakkaalla on oikeasti kiinnostus jotain asiaa kohtaan ja hän on etsimässä siihen tietoa, niin totta kai sä pystyt niin kuin paljon erilaisilla teknologian ratkaisuilla vahvistamaan sun argumentaatiota, vahvistamaan sun ratkaisuehdotusta ja demoamaan ja näin edelleen. Mutta jotenkin mä kyllä uskon, että jatkossakin, kuten tähän saakkakin, niin ne myyjät, joilla on nimenomaan se henkilökohtaisen vaikuttamisen voima, ne satsaa siihen ja uskoo siihen ja pyrkii sitä omaa tilannetajua ja ihmistuntemustaan viemään eteenpäin, niin ne varsinkin, jos ne pystyvät tästä meidän teknologiasta löytämään ne lääkitykset oman tehokkuuden kasvattamiseen. Mä uskon, että se teknologia nimenomaan niin kuin oikeiden, mulle sopivien kohteiden löytämisessä auttaa ihan varmasti paljon. Ja totta kai se myös pystyy sitten edesauttamaan sen prosessin aikana. CRM on yksi monen organisaation haaste. Eli aika paljon näkee semmoisia, että tuokin sitten myyjälle, voi olla, että myynnin johtamiseen ne tuo tehokkuutta. Mutta miten niin kuin myyjät saa ottamaan niistä tehokkuuden irti, niin siinä on kyllä tosi paljon ihan varmasti tekemistä. Kaikilla CRM-toimittajilla ja CRM-konsulteilla, mitä Suomesta löytyy, ja sitten kaikilla myynninjohtajilla, että ne saa niin kuin ihmiset oikeasti oivaltamaan sen ja ottamaan niistä ne hyödyt irti. Aika monta CRM-hanketta mä oon nähnyt tässä elämäni aikana, että on viety sillalla niitä niin kuin eteenpäin, että siinä ei ole riittävästi oltu tavallaan niin kuin sen myyjän työn helpottamisessa. Niin kyllä. Vaan se fokus on ollut jossain muualla. Ehkä ja silloin se lopputulema. Niin, jep, silloin se lopputulema ei välttämättä ole ollut sitten niin ehkä hyvä kuin olisi voinut. Jos vertaat niin kuin tätä aikaa, missä me nyt eletään ja sitten ajatellaan 10, 15, jopa 20 vuotta sitten, jep, mikä on se paras juttu, mitä teknologia on tuonut myyjän arkeen? No ensinnäkin, että sulla on maailma tässä ja nyt kokonaisuudessaan. Sä, jos sulla on aikaisemmin ollut puhelinluettelo, joo, esimerkiksi, jep, ja kartta, joo, ja sitten se puhelin, jep, niin kun tää kokonaisuus, että kyllä mä väittäisin näin, että niin kun, fiksuimmat kaverit tässä myynnin saralla on löytänyt nimenomaan ne, sen työtehojen lisäämisen sitä kautta, että ne on tajunnut, kuinka läpinäkyvä tämä kuvio on, kuinka älyttömän helppo mun on siis kontaktoida ihan ketä hyvänsä, jep, ja myöskin tehdä itseni oikeassa paikassa oikealla tunnetuksi. Jep. Tämä on varmaan, niin kuin se, jota jo 70-, 80-, 90-luvulla hyvät myyjät kaikki tekivät, mutta osittain erilaisin menetelmin. Jep. Kun puhutaan niin kuin sit eri ikäluokista ja omaksumiskyvystä ja uudistumiskyvystä, niin tosi moni kova konkari, niin siellä on vähän pelkotiloja. Ja siis tämmöisiä, että niin,
et on olotila siitä, että on nyt jäänyt vähän niin kuin junasta. Mm. Ja sitten ei tavallaan niin kuin loikkaa siihen junaan, ei niin kuin ymmärräkään, että itse asiassa kuinka helppo siihen onkaan loikata. Hei, Ville Lintula, tuhannet kiitokset. Kiitos. Aina mukava tavata ja jutella. Näin. Kiitos. Kiitos.